Käärän ukko perkelee. Ai, haluatteko tapella, hä? Nyt tapella, nyt tapella! Aha. Mä oon karhu, murf. Olen pieni karhu, murf. Murf. Katsokaa, olen karhu. Kiva karhu, tapa sitä. Kiva karhu, tapa sitä. Kiva karhu. On kiva karhu, kun tapaa kaikki. Niin. Ei yhtään väkivaltainen karhu. Tää on kaikki. Mitä? Olen karhu. Tämpu. Olkaa hyvä karhu. Ole hyvä karhu. Kiva. Kiva. Kiva karhu. Pehmeä karhu. Pehmeä. Joo, sellainen pehmeä. Pehmeä tukikarhu. Pehmeä söpötuusenkin karhu. Sellainen kiva karhu. Mennään. Mä menin sinne tälleen kivana kalhun. Ja sitten siellä ei ole kiva kalhu aloittaa täällä. Kiva kalhu. Kattokaa nyt kuinka kiva kalhu. Mä oon tällainen kiva söpö pikkukalhu. Tällainen kiva söpö pikkukalhu, mikä ei satuta ketään. Kannatkaa minua. Kato nyt, kun tällainen ksinktsaakin lähtee kalkuun. Tällainen kiva pikkukalhu tuli sisälle. Kato, kun kalhu vähän kaljasee, niin kaikki pelkää. Sellainen kiva pikkukalhu. Kaikki pelkää. Niin. Kiva pikkukalhu niitä siellä. Mukava. Kiva pikkukalhu. Siitä tuli just murakarhu! Murakarhu. Tuli harniskoitu iso paha rampagebeapi, saatana. Alempi ensin, sit saadaan raiskattua toi ylempikin.